da capa. Nyt on sitten se harjoittelujakso takana ja itse tositapahtuma hetken kuluttua käynnistymässä, joka nyt on perhosia vatsassa. No ei mitään perhosia, mutta nyt päästään edes alkamaan. Se jo helpottaa paljon tätä touhua. Nähdään, mitä ollaan tehty. Tämä ensimmäinen päivä kuitenkin on aika helppo. Se on helppo, mutta se on merkityksellinen. Se ratkaisee. Kuka nukkuu ensi yönä hyvin ja kuka ei. Jos täällä mähläät, niin menee yöuneen. Eli henkiselle puolelle se vaikuttaa aika paljon. Varmasti. Varmistellaanko tässä ensimmäisellä pätkällä vai... Ei ole syytä. Mutta ei ole syytä riskierotakaan. Ei mitään, vaan normaali kilpailuun pyritään jo heti alusta. Niin viime vuonna vähän mähläsitkin tässä. No joo, ja Aleni on kuuluisa mies siitä, että se pyrkii kilpailemaan heti, kun lyödään kypärät päähän. Siellä ei sit mitään muuta tehdä kuin kilpaillaan. Ei muuta kuin onnea ja lähdetään katsomaan, mitä tapahtuu. Kiitos. No niin, Ilkka, ensimmäinen varsinainen kilpailupäivä takana. Mitkä mietteet? No tänään ei ole lunta puuttunut, kaikki muut kelit on ollut. Aika pahat kelit. Yllätyksiä on ollut sumussa ja ollaan vähän makseltu. Kello on 1:10 aamulla. Ei ole tuo kartturin aikataulukaan ihan normaali työaika. Ei olla, mutta silti ollaan aikataulussa, että se on yllätys. Mutta ei ole helppo päivä ollut tänään? Ei, pitkä ja raskas päivä. Kelit on tehnyt sen raskaaksi. Kuivalla taas on ollut ehkä helpompaa. Minkälaista taktiikkaa lähdetään sitten huomenna luomaan? No nyt pitäisi saada se takaisin, mikä on annettu lahjaksi nyt tämän päivän aikaan. Pikkuhiljaa annettu lahjaksi, jos saataisiin vielä pikkuhiljaa takaisin päästä kilpailuun mukaan. Tuossa on tommosia pieniä yksityiskohtia. Mistä esimerkiksi tuo idea on lähtenyt, että toi pitää kaksoisveellä kirjoittaa? Se on Uudessa-Seelannissa kotoisin. On niin, siellä... Tuolla englanninkielisissä maissa aina pitää lausua nimi, how you spell your name, niin mä sanon aina kivi like kivi ja mäki like mäki, koska ne tuntee kivihedelmän siellä. Se on sitten jäänyt tuohon penkkiinkin kiinni. Se on jäänyt siihen kiinni ja pysyy. Kello on taas
vähän epäinhimilliseen aikaan 20:06. Ei ole ihan helppo toi kartturi, ainakaan toi työaikataulu. Hei, mä 7 aikaa illan harjoittelija alkaa nukkua, mutta ei se oikein onnistu. Pitäis vähän venytellä. Mutta ollaan kuitenkin nukuttu jonkun verran. Minkäslainen oli eilinen työpäivä? No, se oli semmoinen lievä pettymys suoraan sanoen. Me luultiin, että meillä on panoksia tälle piasioinnille, mutta kyllä se vähän meni karkuun vielä. Mutta kaikkien muiden suhteen. Espanjan poika ratkaisi itse pelissä, nyt me ollaan turvallisessa toisena. Se olisi ollut ehkä aika kovaa kamppailua Saintsin kanssa. En osaa sanoa, mutta kyllä me oltiin vähän niskan päällä siinä hommalla. Tämän Piasionin kanssa ei ole mitään nyt. Lanssialla on tällä hetkellä kolmoisjohto. Missä vaiheessa astuu tallimääräykset peliin vai astuuko ollenkaan? Mä en osaa sanoa. Meiltä otettiin eilen kaikille koneesta boostit pois, eli paineet pudotettiin. En tiedä, pidetäänkö hommaa tasassa vai ei, mutta mitä ne on vielä kuulunut? Tuo ero on hieman reilut 3 minuuttia. Onko se vielä mahdollista ajaa kiinni? Kyllä siihen sanotaan, jos ajatellaan rallina, se on mahdollista, mutta ei se niinku statistisesti niin ei onnistu. Kyllä se tuntuu, että sillä on sama taktiikka, kun me lisätään vauhtia, niin hänkin lisää. Että kyllä se ero jossain siellä pysyy. Minkälainen isä on tähän mennessä ollut? No, mun mielestä aika normaali Portugali. Mutta se, että noin kelit, kyllä ne kovenee. Me ollaan joskus oltu tämmöisen samanlaisen kelin myös pimeältua samoilla teillä. Et silloin se on vielä hurjempaa, mutta se oli ennen vanhaa, silloin kun oli miehet rautaa. Mikäs tästä nyt on aamun ohjelma teillä eteenpäin? Nyt meillä on 1,5 tuntia aikaa tässä hotellilla vielä suorittaa aamutoimet ja sitten lähdetään ekalle pätkälle. Ja siitä sitten taas aika pitkä päivä edessä. Tää on tosi pitkä päivä. Siellä on joku iltapäivän tauko, mutta muuten sanotaan, että tämä on identtinen viime vuoden päivä. Että meillä on viime vuonna ihan samanlainen päivä.